Neuvon korkea. Seiso! Ihan olennainen. Hyvä! Hyvä. Ei huomannut. Toinen keskittyy sit niin. Noin. Ja siellä on vielä yksi. Noin on. Hyvä! Mutta toi näyttää hyvältä. Onnistumisprosentti on varsin korkea ja se, mikä on ihaninta, se Seiso! terävästi. Hyvä! Ja se on hyvä käsky, Seiso! eli se tukee tota. Hyvä. Sitten oli se meidän vapaa kävely. Joo. Seiso! Joo. Ei ollut vielä pysähtynyt. Tarkkana lukea se liike. Siellä oli vielä itse asiassa 3 tassun liikettä yhtä aikaa. Joo. Eli voit vähän, varsinkin kun on vilkas koira, niin sulle sallitaan sellainen puoli sekuntia, se on seisonut ja sit vasta kehut sitä. Eli vie se selkeästi havainnoitava pysähdyksen merkkaamisen. Seiso! Hyvä! Nyt oli selkeä. Nyt koira miettii, että okei, mä oon täysin pysähtyneen. Seiso! Hyvä! Se on nyt niin vahvasti sillä oikealla kädellä, se aiheuttaa vähän kiemurointia. Seiso! Hyvä! Hieno! Seiso! Hyvä! Seiso! Aivan, nyt oli tosi upea. Nappi seisominen. Seiso! Hyvä! Okei! Pieni kiire, sellaiset vilkkausaskeleet on tästä jälkeen. Joo, toi vaikuttaa ihan